Soittakaa poliisit. Lopettakaa jo. Se on mä, Lari. Katos perään. Mitä sä teet täällä? Hei, sähän olit täällä yötän krapuloissa. Sä varmaan kartoitit, mitä täältä oikein voi viedä, hä? No todellakaan. Sä oot varmaan ryömännyt Heidinkin kämpää. Mä en ryövännyt yhtään mitään. Sä et ryövännyt mitä nää sit on? No ne on mun omia vaatteita. Ai jaha, ja nyt ne on sitten mukaan omia, ai. Niin ne onkin. Päästä nyt se Lari irti. Se on ollut täällä mun luvalla. Ihan turha tästä on mua syyttää. Mitä sä itse tekisit, jos sä palaisit matkalta ja huomaisit jonkun mättämässä tavaroita kassiin? Lari oli hakemassa unohtuneita pyykkejä. Mä lähetin sulle viestin, että mä tuun hakemaan sut lentokentältä. Jos olisit malttanut odottaa hetken, niin sä olisit tiennyt koko kuvion. En mä saanut mitään viestiä. Mun puhelin, se oli kiinni. Oi isä. Mä tästä lähden. Hei, etkä sä nyt vielä mihinkään mene? Mä en ole selvästikään tervetullut. Mutta eihän sulla mitään paikkaa, mihin mennä. No, mä keksin kyllä jotain. Mut hei, siinä tapauksessa totta kai sä voit jäädä tänne. Vai mitä, isä? Kiitti, mutta mä eikö sä heilu kenenkään riesana. Tilaa. Etkö sä enää olekaan vihoissasi? Siitä Sanni-asiasta mä en jaksa enää sun kanssa vääntää. Enemmän mua huolettaa toi Larin tilanne. Sä olis kyllä todella tökerä. Sillä ei ole paikkaa minne mennä. Kai sillä on sentään vanhemmat. Homofobinen isä, joka ajoi sen pois kotoa. Sinä ja minä molemmat tiedetään, minkälainen helvetti siitä voi seurata. Nyrkit viuhu meilläkin tiuhaan tahtiin. Jos tonnikästä ihmistä ei hyväksytä sellaisena kuin se on, niin se voi ajautua vaikka minkälaisiin tekoihin. Muistatko, että mäkin myin aikanaan itseäni. Ihan vaan kapinoidakseni sua vastaan. Ja Lari on nyt samanikäinen kuin mä olin silloin. Mä en halua, että se ajautuisi samanlaisiin tekoihin. Vaan mä haluaisin, että se olisi tuntea olonsa hyväksytyksi. Ja mä aion auttaa sitä siinä. Entäs sä? Saatko sä häiritä? Mitä mä oon taas teen? Mä tulin vaan pyytämään anteeksi mun typerää käytöstä. Ja kysymään sulta, että joko sä oot löytänyt itsellesi kodi. Ja mitä se sua liikuttaa? Enemmän kuin arvaatkaan. Lari, hei. Lari, kun mä oon aikoinaan tehnyt ihan samat virheet Kallen kanssa kuin sun isäs nyt. Kertois Kalle sulle faijasta. Turhaan sä sitä soimaat. Kalle toivoo sulle pelkästään hyvää. Niin kuin minäkin. Mitäs jos sä muuttaisit meille asumaan? Noin niinku ainakin toistaiseksi. Saisit laittaa asias ihan rauhassa kuntoon. Okei. Mut vaan vähäksi aikaa.